Jatketaan Paavalin kirjettä Filemonille. Toinen osa, vielä ensi sunnuntaina jatketaan tätä kirjettä. Mutta tänään jakeet 8-16, ja mä luen tästä alusta tähän jakeeseen 16 asti. Paavali, Kristuksen Jeesuksen vanki ja veli Timoteus rakkaalle työtoverillemme Filemonille sekä sisarellemme Apfialle, taistelutoverillemme Arkkipokselle ja sinun kodissasi kokoontuvalle seurakunnalle. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Kiitän Jumalaani aina muistaessani sinua rukouksissani. Olen näet kuullut uskostasi Herraan Jeesukseen ja rakkaudestasi häntä ja kaikkia pyhiä kohtaan. Rukoilen, että sinun uskosi, meidän yhteinen uskomme, tulisi voimalliseksi kaiken sen hyvän tuntemisessa, mikä meillä on Kristuksessa. Olen saanut paljon iloa ja lohdutusta sinun rakkaudestasi, veljeni, sillä pyhien sydämet ovat saaneet virvoitusta sinun kauttasi. Vaikka minulla onkin Kristuksessa paljon rohkeutta käskeä, mitä sinun tulee tehdä, niin rakkauden tähden minä mieluummin pyydän. Olenhan tällainen kuin olen, vanha Paavali, nyt myös Kristuksen Jeesuksen vanki. Pyydän sinua poikani puolesta, jonka kahleissani synnytin, Onesimoksen puolesta. Ennen sinulle hyödyttömän, mutta nyt hyödylliseen, sekä sinulle että minulle. Lähetän hänet sinulle takaisin, hänet, oman sydämeni. Tahtoisin pitää hänet luonani, että hän sinun puolestasi palvelisi minua, kun olen evankeliumin tähden kahleissa. Ilman sinun suostumustasi en kuitenkaan tahdo tehdä mitään, ettei hyvyytesi olisi ikään kuin pakollista, vaan vapaaehtoista. Ehkäpä hän juuri sen vuoksi joutui sinusta hetkeksi eroon, että saisit hänet takaisin iäksi. Ei enää orjana, vaan orjaa parempana, rakkaana veljenä, erityisesti minulle, kuinka paljon rakkaampana sinulle, sekä ihmisenä että Herran omana. Tämä Onesimos, niin orja, joka karkasi vapauteen, mutta tajus olevansa todellinen orja siellä vapaudessa. Ja sen hän tajusi, kun hän tapasi miehen kahleissa, joka on todella vapaa. Ja siitä on kyse niin Onesimoksen elämässä tässä kohtaa. Miettikää näitä tämän kirjeen kolmea niin päähenkilöä, jos näin voi sanoa. Että tämä orja, Onesimus, joka oli niin yhteiskunnan ala-arvoisinta porukkaa, jolla ei ollut mitään oikeuksia, ei mitään. Hän oli orja, hän oli kauppatavaraa. Sitten meillä on tämä Filemon, joka oli rikas liikemies, niin sanotusti varmasti niin kuin yhteiskunnan siellä niin kuin yläportaalla olevaa väkeä. Ja sitten meillä on Paavali, joka oli kaikkivaltiaan Jeesuksen Kristuksen apostoli. Niin voiko oikeasti inhimillisesti olla enää hirveän paljon kauempana toisistaan, niin kuin nämä, missä asemassa nämä oli niin kuin tässä elämäntilanteessa. Ja nyt se niin kuin viime sunnuntaina, että tämä Filemon on osoittanut sen, että hän on tämä rakkaudesta kaikkia pyhiä kohtaan. Ensinnäkin Herran Jeesukseen, mutta sitten rakkaudesta kaikkia pyhiä kohtaan. Ja pyhien sydämet on saaneet hänestä virvoitusta. Hän ei ole tehnyt siis mitään väärää. Hän on niin kuin ollut, jos sillä voi sanoa, että mahtava uskovainen, jossa siis Jumala on saanut vaikuttaa todella upeita asioita. Niin nyt sitten, kun Paavali kirjoittaa tätä kirjettä eteenpäin, niin nyt sitten tämä Filemonin usko ja rakkaus, niin se joutuukin testiin. Ja tämä testi on siis tämä orja Onesimos, joka on siis karannut, todennäköisesti varastanut sieltä niin kuin Filemonilta niin kuin karatessaan. Ja ei varmasti ollut sillä, että Onesimus oli ihan täydellisen mukava ja hyvä orja ja oli niin kuin kaikin puolin hyvä. Ja sitten yhtäkkiä se vaan päätti varastaa ja karata. Ja todennäköisesti tämä Onesimus on ollut, onko hän ollut laiska, epäluotettava, todennäköisesti kaikkea tätä. Hän ei ole ollut nimensä mittainen mies, koska tämä Onesimushan tarkoittaa hyödyllistä. Niin. Totolla on sellainen biisi kuin Mr. Friendly, niin tämä on niin kuin Mr. Hyödyllinen. Niin.
Mutta se, että tämä Onesimus on siis karannut, tulee sinne Roomaan ja sitten hän tapaa miehen, joka on kahleissa, joka onkin todellisuudessa vapaa. Mistä Johannes kirjoittaa siellä, jos siis poika vapauttaa teidät, te olette todella vapaita. Ja siinä edessä tai jakessa, siellä Johannes 8, jake 34, että jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Niin Onesimus, joka ajattelee, että hän on vapaa, nyt hän on karannut sieltä, niin tajuaakin, että hän on oikeasti vielä enemmän orja kuin mitä hän oli siellä Filemonin luona. Ja sitten kun Paavali kirjoittaa, että usko tulisi voimalliseksi siinä jakeessa 6, niin tämä käytännön testi nyt sitten. No miten me vahvistetaan asioita? No rasittamalla lihaksia, miten meidän kuntomme käydään lenkillä, urheillaan, niin sitä kautta ne vahvistuu. Sama soittotaito. Ei Hennasta ole tullut tommoinen soittaja, niin kuin, että hups, heräsin aamulla ja osasin soittaa hyvin, vaan se vaatii treenausta ja tekemistä. Ja samalla lailla meille ihmisillä, niin meidän vaikeudet kasvattaa meitä. Että me oikeasti, kun me eletään ja me kohdataan vaikeuksia, että me osattaisiin ymmärtää niitä, että nämä kasvattaa meitä. Mutta kun me vaikeuksissa, kun tulee, mitä vaan ne on, eihän se ole aina sama vaikeus, vaan kun vaikeuksia tulee erilaisia, mitä me kohdataan, niin me sorrutaan niin kuin aina samoihin valheisiin. Niin saatanan valheisiin, itsekkyyteen, itsesääliin, toivottomuuteen, loputtomaan murehtimiseen ja sitten, no miksi mulle aina? Kun me kohdataan, niin mutta tämä ongelma, sitten me sorrutaan tosi helposti näihin samoihin asioihin aina. Olkoon se murhe ja vaikeus mikä vaan. Niin sama kristittyjen yhteydessä, niin silloin kun meillä on vaikeita asioita, niin silloin erityisesti se, että miten me silloin kohdellaan toisiamme, se meidän yhteys, miten se näkyy. Niin tässä, kun Paavali alkaa kirjoittaa Filemonille, niin nyt me kohdataan todella vaikea asia, niin miten se sinun rakkaus näkyy nyt tässä vaikeassa asiassa. Paavali kirjoittaa sen roomalaisille luussa 5, jakeet 3 ja 4. Tietäen, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, kärsivällisyys koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Ja sitten jos muistetaan viimeksi, mä luin sieltä kolossalaiskirjeestä, mitä ennen kuin tämä Filemonin kirja oli luettu siinä seurakunnalle, niin siinä ennen sitä oli luettu, Tykikos oli lukenut tämän kolossalaiskirje 3, jakeet 12-14. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, lempeyteen ja pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos jollakulla on moitetta toista vastaan. Miten? Niin kuin Herra on antanut teille anteeksi, niin antakaa tekin. Eikä se lopu siihen, tämä on Koostos TV, mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, joka on täydellisyyden side. Nyt sitten Paavali tässä kirja jatkuu, että vaikka minulla onkin Kristuksessa paljon rohkeutta käskeä, mitä sinun tulee tehdä, niin rakkauden tähden minä mieluummin pyydän, olenhan tällainen kuin olen, vanha Paavali, nyt myös Kristuksen Jeesuksen vanki. Me ohitetaan aika kevyesti tuo, että Paavali on apostoli. Me ajatellaan, että se oli apostoli, että se on vähän niin kuin titteli. Mutta siis miettikää, että Paavali oli itseltään Jeesukselta, Kristukselta saanut sen apostolin viran ja sen mukana tuomat valtuudet. Ja niitä apostoleita on ollut tasan ne, jotka Jeesus on siihen nimittänyt. Sen jälkeen ei ole ollut eikä tule apostoleita. Ne vain ne, jotka Jeesus itse on nimittänyt, on apostoleita. Ei ole muita apostoleita. Katoin, netistä löytyy, muista mikä se oli se sivu, mutta sieltä voi ostaa itselle sen apostolin arvonimen. Tai voit ostaa jonkun pastorin tittelin tai whatever. Ja tämmöisiä tänä päivänä on yllättävän paljon.
seurakuntia, myös Suomessa, missä joitakin kutsutaan profetoiksi ja joitakin apostoleiksi. Sellaisia ei ole. Apostoleja ei ole. Ne oli ne, jotka Jeesus Kristus nimitti ja antoi heille valtuudet. Niin Paavali tällä valtuudella, että se ei ole vaan niin kuin, että se oli titteli, vaan että vaikka minulla onkin Kristuksessa paljon rohkeutta käskeä, mitä sinun tulee tehdä, niin rakkauden tähden minä mieluummin pyydän. Niin on paikkoja, missä meidän tulee käskeä, niin kuin Paavalikin. Mä otan muutama esimerkin, missä Paavali selkeästi käskee. Paavali kirjoittaa Tiitukselle siellä luvussa 1 jae 5. Jätin sinut Kreetaan sitä varten, että järjestäisit sen, mikä jäi vielä järjestämättä, ja asettaisit jokaiseen kaupunkiin vanhimmat, kuten sinua käskin. Sitten toisessa luvussa Tiitukselle jakeessa 1. Puhu sinä sitä, mikä sopii terveeseen oppiin. Tämä on käsky. Puhu sitä, mikä kuuluu terveeseen oppiin. Ja luvussa 3 jae 9. Vältä tyhmiä väittelyjä ja sukuluetteloja, riitoja ja kiistoja laista, sillä ne ovat hyödyttömiä ja turhia. Nämä on käskyjä. Hän ei pyydä, vaan hän käskee. Tessaloniikalaisille Paavali, siellä 2. Tessaloniikalaisille 3 jae 6. Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä me käskemme teitä, veljet, pysymään erossa jokaisesta veljestä, joka vaeltaa kurittomasti, eikä sen opetuksen mukaan, jonka saitte meitä. Myöhemmin jakeessa 14. Jos joku ei tottele sitä, mitä olemme sanoneet tässä kirjeessä, pitäkää häntä merkittynä, älkääkä seurustelko hänen kanssaan, jotta hän häpeäisi. Tämän kaiken tehtävä oli ajaa ihminen parannuksen tekoon. Ei sen takia, että ollaan pahoja ja ilkeitä jollekin. Ja sitten tästä hengellisestä johtamisesta. Tänä päivänä sitä tehdään paljon väärällä tavalla ja käsketään, ja sen sijaan, että ollaan palvelemassa, niin ollaan palveltavia. Ja mitä Pietari kirjoittaa, 1. Pietari 5, jakeesta 1 eteenpäin. Minä kehotan vanhimpia teidän joukossanne, minä, joka itsekin olen vanhin ja Kristuksen kärsimysten todistaja, sekä myös osallinen siitä kirkkaudesta, joka on ilmestyvä. Kaitkaa teille uskottua Jumalan laumaa, ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti, Jumalan mielen mukaan. Ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta. Älkää herroina hallitko niitä, jotka on teille uskottu, vaan olkaa laumalle esikuvana. Silloin te ylipaimenen ilmestyessä saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Niin nyt Paavali tässä, hän ei käske, vaan hän pyytää. Vanha Paavali, vielä tämä on mun mielestä niin hieno, että hän kirjoittaa. Tuohon maailman aikaa se vanhempien ihmisten kunnioittaminen oli aitoa kunnioitusta. Nykyään kyllä sanoilla sanotaan, että pitää kunnioittaa vanhoja, mutta käytännössä se ei välttämättä näy, ainakaan yhteiskunnassa. Mutta tässä, että hän on niin kuin vanhempi, niin sitä kautta jo se kunnioitus Paavalia kohtaan. Mutta samalla se, kuinka monesti se siinä käy niin, että me ollaan nuorena tosi niin kuin kiihkeitä ja kovia ja kaikkia, mutta sitten kun tulee ikää ja toivottavasti viisautta lisää, niin myös lempeys lisääntyy ja rakkaus lisääntyy. Niin tässä Paavali nyt sitten pyytää rakkauden tähden. Minkä rakkauden? No Filemonin rakkaus Jeesukseen ja pyhiä ja Paavalia kohtaan. Se on se rakkaus, minkä tähden hän pyytää. Että hei Filemon, sä rakastat Jeesusta, sä rakastat pyhiä ja sä rakastat minua, Paavalia. Ja nämä Paavalin sanat, että nämä ei ole mitään imartelua, että se yrittää niin kuin ylimakeasti mielistellä ja sitten sillä niin kuin vetoaa Filemoniin. Että tämä ei ole, muistetaan se, että tämä ei ole mikään myyntipuhe, tämä ei ole mitään imartelua, vaan lähtökohtana on rakkaus, aito rakkaus. Sitten jakeessa 14 siellä jatkaa, että ilman sinun suostumustasi en kuitenkaan tahdo tehdä mitään, ettei hyvyytesi olisi ikään kuin pakollista, vaan vapaaehtoista. Niin kuinka suuri ero on siinä, että tehdään jotain rakkaudesta sen sijaan, että me tehdään, että kun meitä käsketään. Me voidaan, sehän näyttää, että me olemme nöyriä ja teemme, kun meitä käsketään. Mutta se, että me teemme rakkaudesta jotain, niin se on niin kuin täysin eri asia. Ja silloinkin, kun meitä sitten käsketään, niin me tehdään se rakkaudesta. Mutta se rakkaus on aina se lähtökohta kaikelle tekemiselle.
Ja sitten se ymmärrys, että milloin pitää käskeä ja milloin pyytää. Että aika huono futisvalmentaja on semmoinen, että voisitteko pojat ottaa pienen spurtin nyt, että please, minä pyydän, että ottakaa. Vai ei siellä käsketään. Tai armeijassa siellä, jos vaan pyydeltäisiin, että voisitteko nyt tehdä jotain. Ei siellä käsketään. Ja mua tekisi mieli käskeä teitä. Mutta minä rakkauden tähden pyydän. Lukekaa Raamattua. Mua tekisi mieli käskeä. Tämä on käsky. Mutta mä pyydän rakkauden tähden. Kun te rakastatte Jeesusta, niin lukekaa Raamattua. Ei ole mitään siitä täytyy tulla meille rakas. Joo, näin on. Niin ottakaa tämä pyyntönä tai käskynä ihan miten vaan, kunhan luette. Mutta se, että kun me tehdään jotain rakkauden tähden, niin miten me tehdään silloin niitä asioita? Me tehdään niitä nöyrästi. Ja siinä on silloin ilo mukana. Me tehdään niitä epäitsekkäästi. Ja se rakkaus on nimenomaan Jeesukseen, kun me ymmärretään, kuka hän on, mitä hän on meille tehnyt. Ja sitten, olko se sitten mitä vaan me tehdään rakkaudesta, niin me voidaan vaan laulaa, että on armo suuri ihmeinen. Ja vaan niin kuin, tämä on ihan käsittämätöntä, että meidät on pelastettu ja me saadaan rakkaudesta niin kuin, palvella toisiamme. Näin on. Ja kestää toisiamme. Kun me tiedetään, että me kaikki ollaan sellaisia paukapäitä, niin meissä kaikissa on kestämistä aika paljon. Ja sitten kun mietitään se, että kun rakkaudesta Paavali kirjoittaa Korintolle, että vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni muiden ruokkimiseksi ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, en siitä mitään hyötyisi. Niin rakkaus Jeesukseen ja siitä lähtee sitten kaikki. No nyt sitten nämä jakeet 10-16. Pyydän sinua poikani puolestasi, jonka kahleissani synnytin, Onesimoksen puolesta. Ennen sinulle hyödyttömän, mutta nyt hyödyllisen, sekä sinulle että minulle. Lähetän hänet sinulle takaisin, hänet oman sydämeni. Tahtoisin pitää hänet luonani, että hän sinun puolestasi palvelisi minua, kun olen evankeliumin tähden kahleissa. Ilman sinun suostumustasi en kuitenkaan tahdo tehdä mitään, ettei hyvyytesi olisi ikään kuin pakollista, vaan vapaaehtoista. Ehkäpä hän juuri sen vuoksi joutui sinusta hetkeksi eroon, että saisit hänet takaisin iäksi. Ei enää orjana, vaan orjaa parempana, rakkaana veljenä, erityisesti minulle, kuinka paljon rakkaampana sinulle sekä ihmisenä että Herran omana. Miettikää tuo Paavalin ja Onesimoksen kohtaaminen tuolla Roomassa. Paavali on siellä kahleissa, sitten Onesimus tulee. Jaha, kenes poikia täällä ollaan? Niin kuin, sä oot orjana ollut. Missä päin? Kolossassa. Okei. Niin kuin, mäkin tunnen sieltä muutamia tyyppejä. Filemon. Ja sä oot karannut niin kuin Filemonin luota oikeasti. Niin kuin, että, hei, meillä onkin vähän juteltavaa nyt Onesimus. Niin kuin, että mä tunnen ton Filemon, se on tullut uskoon kun minä olin siellä opettamassa. Ja sä oot siis ollut sen orja ja sä oot karannut. Mitä sä oot oikein tehnyt? Ja sun nimi on Onesimus. Onesimus itse asiassa oli aika yleinen nimi orjalle, kun se tarkoitti hyödyllistä, niin se oli aika yleinen nimi orjille siellä. Niin. Varmaan Paavali, että sä et nyt ihan elä sun nimes mukaan. Että sä et ole ihan hirveän hyödyllinen ollut, että sä oot täällä Roomassa tällä hetkellä ja sä oot sen orja, mitä se on ollut. Niin hyödyttömästä tulee hyödyllinen. Ennen sinulle hyödyttömän, mutta nyt hyödyllisen. Ja Paavali siis kirjoittaa tässä, koska hän on nähnyt. Tahtoisin pitää hänet luonani, että hän sinun puolestasi palvelisi minua, kun olen evankeliumin tähden kahleissa. Eli se todellinen usko, Onesimus on muuttunut. Hänestä on tullut uusi luomus. Hän on täysin uusi luomus. Hyödyttömästä tullut hyödyllinen. Ja se todellinen usko näkyy siis tässä käytännössä. Että Onesimus ei ole enää epäluotettava, ei tarvitse pelätä, että se varastaa. Hän on rehellinen. Kaikin tavoin hän on uusi luomus. Jumala on tehnyt hänestä uuden miehen. Todellinen usko. Monesti varmaan kaikki ollaan kuultu niitä, että sitten jossain paljastuu, että joo, kyllä mäkin olen uskovainen, mutta
Mutta se on niin henkilökohtainen juttu, että minä en siitä kenellekään voi sanoa mitään. Sitä voi joku loukkaantuakin, ja se ei näy minun elämässä mitenkään, mutta se on niin henkilökohtainen, ja kyllä minä olen pitänyt uskoni Jeesukseen. Niin, voitteko kuvitella, että Onesimos olisi ollut näin? Ja se ajatellaan, että no helppohan niiden, kun se on ollut orja ja siitä oikeasti tulee nyt uskova, että se on niin syvältä pelastunut. Jokainen ihminen pelastetaan syvältä pimeydestä. Jokainen ihminen, joka tulee Jumalan lapseksi, hänet on pelastettu pimeydestä valoa. Jokaisen tulisi ymmärtää, että se armo on ihan käsittämättömän suuri. Ei ole niin hyvää ihmistä, jolle se armo ei ole suuri. Niin miten meillä näkyy tämä sitten tässä kohtaa, niin kun nyt palataan taas Filemonille, että okei, Filemon on myös, hän on pelastunut. Miten tämä armo, jonka hän on kohdannut, miten se näkyy nyt tässä, mitä Paavali kirjoittaa. Niin samalla lailla voidaan kysyä itseltämme, että miten meissä usko näkyy, varsinkin niitä, kun miten me kohdellaan ihmisiä, jotka on meille vaikeita. Tai kun meillä on vaikeita tilanteita, niin miten me kohdellaan ihmisiä. Ja Paavali oli itse, jos muistatte siellä Apostolien teot 9, silloin kun Paavali tuli uskoon, niin nehän pelkäs Paavalia, että hei, tämähän on vaarallinen mies, tämähän on joka niin kuin meitä uskovia heitti vankilaan. Niin Barnabas otti silloin Paavalin suojeluksensa. Siellä Apostolien teot 9, jakeet 26 ja 27. Tultuaan Jerusalemiin Saulus yritti liittyä opetuslapsiin, mutta kaikki pelkäsivät häntä, eivätkä uskoneet, että hän oli opetuslapsi. Silloin Barnabas otti huolehtiakseen hänestä ja vei hänet apostolien luo. Hän kertoi heille, kuinka Saulus oli tiellä nähnyt Herran, kuinka Herra oli puhunut hänelle ja kuinka hän oli Damaskoksessa rohkeasti puhunut Jeesuksen nimessä. Ja nyt Paavali tässä samalla tavalla Onesimuksen puolesta nyt sitten Filemonille kirjoittaa, että hei, minä olen nähnyt, tämä mies on muuttunut, tämä on uusi mies. Ja miten usko oikeasti muuttaa ihmisen? Se on, me lauletaan tänään viimeisenä lauluna, se on Jeesus nimi ihanin. Vaikka laulettiin se viime sunnuntaina, niin me lauletaan se nyt sen takia, koska sen on kirjoittanut John Newton. Ja John Newtonista me kaikista tunnetuin on se tietenkin on armo suuri ihmeinen, mutta John Newton on kirjoittanut myös sen. Ja tämä John Newton on meille semmoinen niin kuin esimerkki myös siitä, kun ihminen tulee uskoon, niin miten hän muuttuu täydellisesti. Tämä John Newton oli siis orjalaivalla niin kuin töissä kapteenina tai laivan päällikkönä. Ja se toimitti orjia niin kuin Afrikasta Englantiin. Ja sitten John Newton tunnettiin siitä, hän on itse kirjoittanut siitä, hän on niin kuin, se oli siis tosi räävä suu. Siis se oli ihan mielettömän kova kiroilemaan ja siis se oli oikeasti niin kuin paha mies. Se oli niin kuin ihan hirveä. Sitten se oli niin kuin orjakauppias. Ja eli oikeasti jumalatonta ja paheellista elämää. Mutta sitten se joutui niissä merimatkoissa kuolemanvaaraa ja hän tuli uskoon. Ja sitten vaikka se tuli uskoon, niin se jonkun aikaa jatkoi sitä orjakauppaa, kunnes hän tajusi, että hän alkoikin taistelemaan sitä. Ja se oli suurena taustavaikutteena siihen, että tämä orjakauppa loppui, John Newton. Niin tämmöinen Newton, joka oli siis, eikä se, että hän oli vaan niin kuin kova kiroilemaan, mutta hän oli myös Jumalan kieltäjä. Niin mies, joka on niin kuin täysin kaikkea, mitä voi ajatella Jumalaa vastaan, niin hänestä tulee uskova. Jumala pelastaa hänet. Siitä tuli 39-vuotiaana Englannin kirkon pappi. Tässä luki, että lähes 16 vuotta hän toimi pappina Ollissa ja 27 vuotta Lontoossa. Niin John Newton on sanonut silloin ihan viimeisinä aikoinaan ennen kuolemaansa, että minun muistini on mennyt, mutta yhä muistan 2 asiaa. Että minä olen suuri syntinen ja että Jeesus on suuri vapahtaja. Mitä muuta meidän tarvii muistaa? Ja näitä tämmöisiä tarinoita, miten Jumala muuttaa ihmisen, tekee hänestä uuden luomuksen. Me ollaan kaikki niitä, jotka olemme Jumalan omia.
Ja nyt Paavali tämän Onesimuksen puolesta, pyydän sinua poikani puolesta. Lähetän hänet sinulle takaisin, hänen oman sydämeni. Niin tämmöinen orja, joka pakenee sinne, Paavali tapaa ensimmäistä kertaa. Niin yhtäkkiä tämä Onesimus, jota hän ei tuntenut aikaisemmin, niin yhtäkkiä hän tulee uskoon, hän siellä elää ja palvelee, hänessä näkyy se muutos, niin sitten että hänestä tulee pyydän sinua poikani puolesta. Lähetän hänen oman sydämeni. Niin tämmöistä yhteyttä ei voi mikään tässä maailmassa tehdä muu kuin Kristus. Että hän niin kuin yhdistää meidät niin kuin sellaisella tavalla, mitä ei pysty selittämään muulla kuin, että se yhteys on siinä, että kuka Jeesus on ja mitä hän on tehnyt. Ja hän on adoptoinut meidät hänet omaan perheeseensä. Ja Jeesus saa tämän yhteyden aikaan. Ja me ylläpidetään sitä rauhan yhdyssiteellä. Ja kun me pukeudutaan rakkauteen. Me ei luoda sitä yhteyttä, mutta me ylläpidämme sitä rauhan yhdyssiteellä. No mitä siihen kuuluu? Esimerkiksi ei muistele kärsimänsä pahaa. Tässä Filemonille. Mä en muistele kärsimääni pahaa, mitä tämä Onesimus on aiheuttanut. Ja sitten kaiken se peittää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaiken se kärsii. Ja se on se rakkaus jälleen kerran. Ja tämä on se, mitä Paavali tässä niin kuin Filemonilta. Hän on itse asiassa, mennään vielä tänäänkin niin tuonne jakeeseen 16 asti, hän ei oikeasti vielä kertonut Filemonille, mitä hän odottaa käytännössä. Ei vieläkään, niin kuin Filemon ei vieläkään tiedä tässä vaiheessa, että mitähän se Paavali tulee niin kuin pyytämään. Sitten Paavali kirjoittaa nämä jakeet 15-16, että ehkäpä hän juuri sen vuoksi joutui sinusta hetkeksi eroon, että saisit hänet takaisin iäksi. Ei enää orjana, vaan orjaa parempana, rakkaana veljenä. Erityisesti minulle. Kuinka paljon rakkaampana sinulle sekä ihmisenä että Herran omana. Tästä tulee vähän sama fiilis, kun yrität jollekin selvittää, niin kuin, muistetaan, että Filemon ei ole siis tavannut Onesimusta nyt tässä, kun hän on ollut uusi luomus. Ehkä se Onesimus on siellä seurakunnan parissa tällä hetkellä. Onko se jäänyt vähän niin kuin Aaro tai Ilkka tuolla, vähän siis niin kuin seinän takana sillä, että se sieltä seuraa, että mitenhän ne reagoinut, kun näitä kirjeitä luetaan täällä mahdollisesti. Ja onko niin kuin pyydetty, että hei Onesimus, tuppa tänne nyt. Tässä kirjassa yritetään niin kuin selittää, että hei, ei enää orjana, vaan orjaa parempana, rakkaana veljenä. Ja niin kuin sä yrität tässä kirjassa sitä, että oikeasti Onesimus on muuttunut, hän on rakas, hän ei ole enää hyödytön. Niin vähän sama fiilis, kun me yritetään selvittää jollekin kalvinismin ihanuutta. Niin kuin sillain, että eikö sä ymmärrä, niin kuin, hei, tämä muuttaa sinut. Sitten tässä on tämä sana, tässä jakeessa 15, että ehkäpä hän juuri sen vuoksi joutui sinusta hetkeksi eroon. Niin kuinka helposti ja kuinka kevyesti me sanotaan, että Jumalan tahto, tämä oli nyt Jumalan tahto, että siinä meni näin. Niin tässä Paavali kirjoittaa, että no ehkäpä hän juuri sen vuoksi, hän ei kirjoita, että tämä oli ihan varmasti, että tässä tapahtui Jumalan tahto, että se piti mennä näin. Ehkäpä hän juuri sen vuoksi joutui sinusta hetkeksi eroon. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö Jumalan tahto tapahdu ja hän kontrolloi kaikkea. Mutta se, että me inhimillisesti, niin että me julistetaan helposti joku asia, kun me katsotaan nyt, että tämä on Jumalan tahto. Että Jumalan tahto meille monesti itse asiassa on helpompi, tai yleensä tajutaan se vasta, kun me katsotaan siihen peruutuspeiliin, tai siihen, mikä tämä on, tämä taustapeiliin, kuin että me katsotaan siitä niin kuin ikkunaruudusta läpi. Sitten me tajutaan, kun me katsotaan sieltä, okei, noin se Jumalan tahto siinä oli. Me sillä hetkellä ajatellaan, ja kun monesti ajatellaan, että se Jumalan tahto on aina semmoinen, että meillä täytyy, jos nyt nämä asiat näyttää menevän tosi hyvin, niin tämä täytyy olla Jumalan tahto. Alistair Begg
se kirjoitti jossain, se oli niin hyvin, että kun me olemme juoksemassa poispäin Jumalasta, niin voit olla varma, että saatana lähettää auton avuksi. Et me ajatellaan, että tässä aukeaa tämmöisiä ovia ja ne näyttää, että meidän elämä on helpompaa ja mukavampaa ja parempaa, että tämä täytyy olla Jumalan tahto. Sen sijaan, että me pureudutaan siihen, että onko tämä Jumalan sanan mukaisesti, onko tämä oikein, onko tämä hyvä. Menkää sisään ahtaasta portista, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monet menevät siitä portista sisään. Niin osataanko me arvioida Raamatun pohjalta meille avattuja ja suljettuja ovia? Vai ajatellaanko me, tai siellä hebrealaiskirjasta, että saa synnistä hetkellistä nautintoa. Ja se voi näyttäytyä, että tämä on hyvä. Mutta että me osattaisiin arvioida Raamatun pohjalta niitä ovia, mitkä sulkeutuu ja avautuu. Ja Jumalan tahto, se ei oikeasti ole vaikea ymmärtää. Ja jos me mietitään vaikka Joonaa, joka lähti pakoon Jumalaa, kun hän sai että mene sinne Niiniveen, lähti pakoon. Joona varmaan ajatellut, että no ehkä tässä nyt Jumalan johdettu, tässä on sopivasti laiva, millä mä voin lähteä oikein lisää vielä kauemmas. Hups, sopivasti. Ja se on vielä lähtövalmiina tässä. Tämä täytyy olla Jumalan tahto. Mutta kun me pidetään kiinni ja luotetaan siihen, että kun Jumala on sanassaan sanonut jotain, että jos, koska, mutta, että mitä vaan, että me ollaan kuuliaisia sille, me luetaan, että mitä siellä Jumala sanoo. Että me osataan arvioida asioita sen pohjalta. Ja miten sitten, kun me katsotaan siihen taustapeiliin, niin sitten me voidaan todeta hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Kun me katsotaan sitten taustapeilistä, niin sitten se, mitä me itse oltiin ajatellut, että tämä oli Jumalan tahto, niin se onkin se on niin paljon pienempää ja huonompaa kuin se, mikä se todellisuus, mitä Jumala oli tarkoittanut meille, mihin se meidän vaikeus siinä johti sitten, kun me katsotaan taustapeilistä. Että se Jumalan tahto oli jotain niin paljon isompaa ja suurempaa kuin mitä me olisi ikinä itse osattu ymmärtää. No nyt sitten ollaan pääsemässä siis melkein siihen, että Paavali kertoo Filemonille, mitä hän odottaa käytännössä, mutta ei vielä. Sinne me mennään sitten ensi sunnuntaina. Mä vaan mietin tässä, kun Paavali kirjoittaa näin, että saisit hänet iäksi takaisin. Nyt mietitään, että Filemon on viimeksi ollut Onesimuksen kanssa tekemisissä sillain, että se on tajunnut, että se on lähtenyt karkuun, se on varastanut ja se on ollut muutenkin mulle hyödytön orja. Ja nyt Paavali kirjoittaa sille, että saisit hänet iäksi takaisin. Ja todennäköisesti se ajatus on mieluummin, että no että mä olin ihan helpottunut oikeasti, että se lähti. Oli se niin hyödytön mulle. Ja nyt Paavali, että niin se tulee sitten iäksi takaisin. Se tulee sitten I'm here to stay. Niin, toinen on ollut, voi hyvin olla, että hän oli helpottunut, että ei sillä ole mitään väliä, siinä meni vähän rahaa, että se lähti se orja, se oli niin huono. Sitten Paavali vielä jatkaa. Ei enää orjana, vaan rakkaana veljenä. Filemon, siis Onesimus oikeasti, siis se epäluotettava tyyppi, että siis hei, come on, ei enää ole rakkaana veljenä, siis puhutaanko me nyt samasta tyypistä? Ja nyt se vielä jatkaa, että hän on rakas Paavalille, mutta että minulle rakkaana veljenä ja ihmisenä vielä. Ja on että eikö tässä mikään riitä, että siis Onesimus oikeasti, että tämä tyyppi, ja tämmöisiä Paavali kirjoittelee mulle. Niin onko nuo ollut ne, mitä Filemon on oikeasti siinä miettinyt, kun siellä on luettu tuota kirjettä? Vai? Että Filemon
on itse ymmärtänyt sen, että mistä hänet on pelastettu. Ja se, että samalla tavalla kun minä olen saanut anteeksi, niin minä annan anteeksi. Ei sen takia, että minussa itsessäsi oli se, vaan kun minä ymmärrän sen armon, jonka minä olen saanut. Niin nämä asiat, mitä Paavali kirjoittaa, niin nämä ei olekaan Onesimokselle oikeasti vaikeita asioita. Ei sen takia, että Filemon itse pystyi siihen. Niin mä mieluummin kääntyisin siihen, että Filemon on todella ymmärtänyt sen, että mistä hänet on pelastettu. Hän saa olla Jumalan lapsi. Ja jos Onesimokselle on käynyt tämä sama, Jumala on pelastanut hänet, niin hän on oikeasti uusi luomus, se on uusi mies. Ja jos Paavali kirjoittaa noin, ja vielä se antaa ymmärtää, että se on osoittanut sen jo käytännössä, että miten hän on palvellut siellä Paavalia Herran omana. Hän on saman Herran oma kuin minä. Hän on saman perheen lapsi. Niin onko Onesimos oikeasti ollut siinä, että tämä on tai mitä se Luukkaan evankeliumin 7. luvussa jae 47. Sen tähden sanon sinulle, hänen paljot syntinsä on annettu anteeksi ja sen vuoksi hän rakasti paljon. Mutta se, jolle annetaan vähän anteeksi, rakastaa vähän. Ja siellä kun Jeesus niille opetuslapsille se luvussa 17 jakeessa 26. Minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi ja teen vastakin, että se rakkaus, jolla sinä olet rakastanut minua, olisi heissä ja minä olisin heissä. Se rakkaus, jolla Jumala on rakastanut, niin sillä rakkaudella me rakastetaan muita, meidän siskoja ja veljiä. Niin Filemonilla on täytynyt olla tämä rakkaus. Se rakkaus, jolla sinä olet rakastanut minua, olisi heissä. Silloin hän näkee tämän Onesimoksen Herran omana ja rakkaan. Hän voi oikeasti ymmärtää, että se on rakas veli. Ja nyt ei enää orja. Hän tulee orjaksi hänelle töihin, mutta hän on myös rakas veli. Ja iäksi. Niin siellä on niin kuin, tervetuloa kotiin, Onesimos. Ja se John Newtonin sana. Minun muistini on mennyt, mutta yhä muista 2 asiaa. Että minä olen suuri syntinen ja että Jeesus on suuri vapahtaja. Ensi viikolla jatketaan tämä kirja loppuun ja saadaan nähdä, kuinka me kaikki ollaan Onesimoksia. Amen.